pakana juu rinkkiin siihen. Ja niin. Tai ensimmäinen jauheliha ruoka. Joo niin. Oi, oi, no niin, sinne meni sekunnissa, silloin ihan rojalin otteet. Oi, oi, kuka meni toisen lautasen? Sano siinä. Katso, tossa. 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 Tässä voi Emma antaa sille yhdelle vähän lisää sille tytölle, kun se jäi ilman, kun se ei ehti minun matka. Toinen kävi varastamaan. Mitä tyttö juhtii? Anna sille tytölle. Tossa. Moro, odota. Tellera, tellera. Siinä, siinä. Kato, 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 kato. Hyvin kelpaa jauhelle. Tuossa. Kuka haluaa luo? Sä et tykkää tästä. No, hakekaa vielä pienet ekstrat kaikille. Annatte vaikka lusikalta tai sormen. Äiti! Kyllä hyvin kelpasi. Kattokaa nyt, tyttö on ihan villinä, että mihin mun punaiset lautaset hävisi kaikki sapuskat. Hei, sä söit ne itse. Se ei huomannut. Ei. Kuka sai? Oho, hei, toi... Kukas tuli? Täällä on yksi pyöri ympyrää, täällä vihreän lautasen luona. No niin, nyt tuli. Oi, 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 johan menee, johan menee. Hei, tyttö haluaa lisää, missä se on siellä sun vieressä. Onks nyt muuten kaikki saanut? Entäs tonne keltaiselle? Kuka se on keltaisella? Mistä äsken soitti sitä? Aha. Tässä, siinä. Hyvä. Tässä. Kyllä, jauheliha kelpaa. Joo. Onko toi hiirikin syötävänä, kun se on lautasella? Näyttää olevan. Eiks kukaan syö, että tot hiiri? Tossa, tossa, ei siinä, ei siinä, tossa. No niin, loppu. Lattialla on vähän. Lattialla on vähän vielä. Onkin ne varmaan tutkii kaikki. Tossa, tossa. Löytyykö vielä? Joo, siinä, hyvä. Sä et ole just hyvä. Tossa. Anna se vihreä kippo vielä nuoltavaksi. Tossa. Ei, ai, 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 ai. Tossa pari. Tossa. Siinä on. Tässä mun täällä. Ja tässä katsotaan. Tuo kätevä. Joo, joo. Tossa. Hyvin kyllä kello. Toi. Ikka. Pani, katoon, tässä vettä. Pani kiiltele. Pani, kato, kato. Mitä siellä on? Siinä vettä. Kai siinä vettä. Täs. Kyllä, kelpaa vesikin. Tää on rauhallinen. Mm. Kato, siellä on vettä. Elä puret sitä lautaa. Elä puret sitä lautaa. Ja sieltä tulee jo. Niin, kelpaa vesikin. Ja siinä
Tiedätkö, haluat kans maistella? No niin. Sitkö toinen maistelee, toinen maistelee? Kato tossa. Elä sitä kippoa. Elä sitä kippoa. Toi haluu vettä. Elä sitä kippoa. Elä sitä kippoa. Siellä on vettä. Ei kippoa. Kokeile tossa. Elikkä hyvä. Tuu tänne näyttää. Hä? Tuu tänne näyttää. Kata. Kuvia. Hä? Et näytä niitä kuvia, kelaat niitä siinä. Mitä sä oot ottanut? Oota, miksi tässä on tällaisia? Oota, otin enemmän kuvia. Oota. Oota, miksi tässä oli toi? Otit sä video kans? Joo, tässä niit. Tulee omaa jalkaaseen. Ja, tää tykkää, jotka tää tykkää. Tykkää. Ei, nää tarvii jotain pureista ehkä. Apua ne kotiin joukat. Apua kotiin joukat. Apua kotiin joukat. Wieder angehalten wird hier viele rausgehen werden. Ja, wollen wir mal. Das eine.
Ei toi on... Pistäs päälle se sukat. Parfiten ovat 4-5. Jäikö joura jamsu? Nyt seuraat jamsu. Tämä hyppää sun tyliin ja sit vähän. Missä pientä? Kyllä kelpaa luu. Kukas tää sininen on tää oikein? Se sininen on se juoksija, kova juoksija. Näin. Se iso. Mikä sen nimi on? Bau. Bau? Bau. Eikö kysyä sepä? Mitä lihaa äiti toi on? Ajatako meidän kohdat kykyä? Ai, te annat sen takia, kun yksi perinsin luusta söi? Niin, saavat nyt kokeilla. Hampaita terottaa, ei tarvitse terottaa noihin rottikin. Hiljaa. Pinkki. Ei ihan nyt korvi, katsopas vähän millä tyylillä sit tää kirja. Sille et se sanoo. Niin et se sanoo, kun tulee se kirja. Mä et en oo kereelle kovat tipsii. Ei, ei saa. Ei Maria tosi. Ei vaan ne haluneet. Brinne on yks tyttöä. Mekin pitää taistella ketä vaan vastaan. Paitsi jos ne nukkuu. Sit ne saa nukkuu. Okay. Paitsi jos ne nukkuu, ne saa nukkuu. Okay. Mitä?
Emmari juttu.